Mikko mies. Minä olen Mikko mies. Muilla ei ole näitä hienoja hiuksia, minut tunnistaa niistä. Muilla ei. Että se olisi voinut olla spy, Mikko. Miten sä craftasit noin hiuksia? Fuck yeah. Ai siis Axel, mistä craftasit? Niin. Kahdesta hatusta. Ai, eikö ne tarvii kuin kaksi hattua? Kaksi hattua, mutta se on random, mikä sieltä tulee. Elikkä multa on ihan tajuton säkä, että mä sain. Jumala, mä haluun noin hiuksia. Oh, no, please. Ja arvaa mitä? Mä en voi tradeen näitä. Mä tekee arvosta. Mikko! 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 Onks se aiemmin Mille? Mille noi on? Skoltil. Okei, näin mä sit niin tarvitsen. Mä haluun. En mä teki siihen mitään. Joku homo dominettaa mua. Kerkeinkö revengettä 45 sekunnin aikana? Ei, mitä jäi? Vaikka Uber saa nyt taakse siellä jotain. Hissiin, ne lataa kunnon sellaista varmista. Tuolla oli tota mun niminen tyyppi justi juossa. Opa, oot sä tyytyväinen? Hei, bye. Ei! Mut siirrettiin just sinisille. Mä vaan kuolin sellainen napsia, mut se mä oon sinisille. Just kun ollaan, että ootte voittamassa. Oi. Mappi vaihtuu, mä pysäytän kuvauksen. Tällainen punainen. Niin onkin, mut siis se kuulosti vaan hassulta. Sniper. Tossa sillasella randomissa sillä jättäis tippu. Axel, sun hattus on hieno. Mikko, älä mene sen eteen, mä haluun tappaa sen. Sun hattus on hieno. Joo. Aina koska mä oon sniperi. On kiva olla sniperi. Hehehehe. Taas vielä aikasemmin. Hyvä valta. Hei, mistä liikkuu? Joo, niillä on joku homo pro sniper ultra häketti. Se just kuoli. Hei, mä sain mun ase levittyä. Joo. Sait levun, joten kuten julma. Ihan jees. Mitkä aseet noi ottaa noita ihme... Oranssit. Noi joo. Strange aseet. Tää on cool, mä niit saa, niit vaan saa kun laatikoista. Jep. Mut Axel... Ai ja. Mulla on Strange Scatter kanssa. Fuck. Kaikki kaalta, noin. Mun sentri rullaa ihan täydellisestä sentriä. Look at my sentriä. Look at my boots, my boots is amazing. Mikä vitu spike? Voi ei, älä tuho sentriä. Ei saa. Mikä vitu hattu tolla? Ei koske. Don't touch! Yes. Kerkäsi just kun se minä sä jäi. Ilmasta taas. Tuolla on sniperi. Mä saan assistit niissä, kun on ihan mun maidoissa. Pyro. Mikko maidotti pois. Tietysti, mä en enää. Ootas. Mä en enää. Pyro. Tätä pyro. Mä yritän saada sitä. Boom, bitch. Kill enemies with headshots. Better from my own piss. Et valtaa sitä. Ei, Mikko. Ei saa. Mitä? Valtekin saa miotunut spy. Mitä, Axel? Spy sapping my game. Spy sapping my citrus. Spy sapping my ass. Fuck you, scout.
is moving, mate. I have Mikko, my... Mikko, oisit käyttänyt tota telefonia. Se ei liiku, se ei mihkään. Hyvä oli. Joo, se ois varmaan hyvä idea. Idea. Mikä? Mitä? Fire. Mikä oli hieno mitä hän? No ei mitään sulle, tää on vihollinen. Mennään. Oletko sä punainen? Eiku sininen? Mitä? Punainen olen. Oh. Olen mitä sinä? Oh. Siinä on opa. Ei, kuka sitä nyt työntää? Ei mulla mitään, mitä mä selitän? Yks koltti leikkii kovaa tuolla. Minä? Dragon Jump! Ninja! Ninja sin tänne, tosta mä yritin Rocket Jumpia randoistelin se suoraan tänne. Tjöö! Au. George! Ei voi olla. No me voitetaan. 60 seconds is all I can spare to play with you. 60 seconds is all I can blow. Kai saa. Tän on siis en mä jaksaa TF-ää pelaa aina, mut kyllä mä mun peen. Vihdoin mä saan tapettu ton Shomi. Axel! Milloin sä pistät sen servun pystyyn? Hei, spy! Mitä? Minkä servu? Sen missä rakennetaan maksu. En mä nyt sitä jaksa laittaa. Mä en ite tuu sen pelaa. Ai! Ai! Mä olin just ampumassa tätä. Mulla HP! Kiitos! Nyt on otetaan toi medikki. Au. Valtek. Se on mun oma tekemä telepo. Fuck yeah, mä sain ton vielä tuolta. Mä haluun tappaa jonkun. That bro. Oh, voitettiin. Jatkoaika. Ei kun kata heti kun tää aika loppuu, niin tää loppuu. Kata. Pitääks te kaikki? TF. Ei oo kai, mä loppu. Noin. Aja, tiimit skrämblätty. Opa Axel vastaa me loput. Nyt taas puolustu. Mä en tykkää hyökätä, mä jään tänne istumaan. Opa jää istumaan, kämpperi kakka. Mä oon punaiselle. Tosin mä voisin tulla DDAlle. Mä ollaan solttu jo kaikki. We are the soldiers. I have the best hat. Rocket jump! Mulla on ammo. Sulla ei oo sitä nytte ainakaan. Mulla on ollut team captain, mutta ei enää. Opa. Tuu se DDAlle. Eiks se team captain just se mikä oli Rupert? En mä tiedä, mutta mä katon Freddien uuden videon. Miks sä oot heittänyt sen pois? Tuu sen jälkeen. Mä käyn alhaalla. Miksi sitä on enää sulla? Tuut sen jälkeen. En mä tee vaiheessa pois. Joo, ehkä. Tyhmästi tehty kenties. Kyllä, mutta ei se haittaa. Niin paljon aikaa. No voi olla. Onnistuiko? Win. Soundkill. Joo. Joo. Mut mä oon tehnyt sen achievementin. Mä haluun punaisille. Tuntuu taas Dead Island jännät TF-jäsen. Munkin pitäis pelata Dead Island. Tai Mikko muuta. No. Toi Karon, toi Roksi vissiin, se joutu työntää se hovista. Oh. Oh, toi oli pro. Pakko miltä toi. On punaisille. Määrinen! Määrinen! Ahi. Kohan meihän. Over the hills and far away. Miks mun soi tää päässä tää biisi? Cast the shadow on the wall. Tuskin multa ottaa, että näin Valtekin ja jälleen sukseromet. No mitä apaa? Usa been the chief. Joo, mä sanoin sen yhdessä vastaisin mumblaskin. En mä kuunnellu, mä kannan sen nyt. Hannes. Aksa tuu meidän puolelta. Fuck you, fuck you! Joo, pääsee. Kun pääsee, täällä on tilaa.
Joo, mut ei saa mun vaihtaa. Tui. Hei, spy! No, just, bodyshot tai tylsä sniperi. No vitun demo. That demo! Vintage dildo launcher. Vitun hukit. Mikä? Joo, se yks on nimennyssä semmoista. Minkä? Vittu grenade launcher. Mä kuulin spy. Niin mäkin kuulin. No. No my god. No my god. Gentle no my god. Mitä se gold tarkoittaa? En mä tiedä. Guess what, motherfuckers? Ai. Oot sä muuten kattonut sen Suomi-duppi-jakson? Aksel kokeile päästä meidän puolelle. Mä en tykännyt. Nyt. Tykkään niistä Suomi-duppi-jaksoista. Yeah. Mistä? Minkä Pokemon. Homo genis. Mitä? Yhdessä voitetaan. Au. Päähin ammutaan. Tyhmät venäläiset hyppii pyroilla ja ei osaa mitään ja luulansa cool kun selviä mun käsittelystä. Vämän räppiosuus. Mitä vittu, tää on ihan paskaa semmoista tuolla. Hän... Peines vittu. Hän pesee varmaankin. Hän sai turkaa. Tyrydit, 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 tyrydit. Tyrydit. 360! Please. Meillä on soldereja ja snipereita. Varmaan tämän pelin jälkeen voisi lopettaa. Mä lopetais kaikki muutkin lopettaa. Mitä? Mistä lopetatte? Mä sanoin, että mä lopetais kaikki muutkin lopettaa. Mitä mä lopettaa? No mä tiedän, Valtio ainakin lopetti ja Mikko ja Mikko. Everybody's fake. Fria Alta yks. Wall pack. Hacks. Hmm. Saakeli pyro. Pikku. Hmm? Ui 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 ui. Kaks Lidla. Ei, jossain välissä. Olisiko MC? Jaksaaks valtakulla MC? Joo, jaksaa. Maakin voisi tulla. Tulkaa rakentamaan. Jee, rakennetaan! Eikö me kato, pistetään Jykän servulla uus maailma. Kyllä se Akselin servo on paljon kivempi kuin sieltä ja tehdään se maailma. Tai en mä tiedä. Tää on siis tehdään maailma sellaan niinku rata. Mikko. No, niin ja sitten katuu. Okei. Minä ja Jykä sitten etsitä talolle paikkaa rakennella. No, mä tulossa. Mä oon tulossa. Okei, hyvä. Jeden kanssa. Joo, mä näen. Onks ihmisillä haluaa 1.8 mieluummin kuin rereillä ja se, koska se kusee silmää pahemmin? Joo, pistää 1.8, koska se prer 1.9, niin sit saa Xboxa hyppäät esim. Se on buginen vielä. Ja se kusee siis se vaan tällöin niin pohja sä et hypi koko ajan, se on ihan tyhmää. Ja kuulemma Endermenien ja Silverfishien äänet ei kuulu. Ei niin. Olen huomannut. Ihan gay. Hetki. Vittu mulla tulee upattavaa, mutta ai saatana koko mun selläs. Sä voi tuppailla näet niinku silleen satunnaisesti, tiiätsä filler-videoita. Mm. Tästä pistän yöks uppaamaan osan ja... Pitää vähän leikata niitä sillä, että ai saatana. Niin, ne menee siihen alle 15 minuuttia. Ellei mulla tullu takaisin taas se, että mä voin upata niitä. Ei vittu, me muuten hävitä. Tuli just mieleen. Joo. No! Vittu, sä spaisit mun eestä. God damn it. Kyrpää. MC tuli. Joo. Hetki.